Joo, morjesta. Mitä kuuluu? Mm-hmm. Okei, pitäisikö sitä ottaa vaikka chuppi chahvia ja ruveta horisemaan? May I speak? I am here by mistake. I have my own life to live. And you? Spare me. My programming is infallible. Täällä puhuu Urho Kekkonen. Tää morjesta vaan kaikki kansat. Se on Hessun kahvila jälleen täällä. Tämä on jakso numero 210. Ei muuta kuin tervetuloa. Terve. Olen Sampo Metsäli. Mä tämän konttorista. Aina kun paskalla kuuntelen Hessun kahvila. Näin se on näppäimet aseteltu jälleen. Se on kylmä ja talvinen pakkassää. Tammikuu 2019. Hessun kahvila on jälleen kerännytty tänne sankoin joukoin. Hauska muuten nähdä teitä taas. Minulla täällä chuppia chahvia. Mm. Joo, kiva, että olette löytänyt jälleen tänne paikalle, koska tässä on vähän ollut tätä taukoa välillä, mutta ei me muistella vanhoja, koska sitä tikulla korvaan, kuka vanhoja muistaa. Tai jotain. Mutta mitäs, tänään on kuullut sellainen päivä taas, että on mukava muistella ja miettiä itse asiassa noita urheiluteknologia-asioita. Mä itse asiassa kirjoitan tuohon yhden jutun, pistetään tuohon se, mikä se on se. Joo, toi. Tuosta voisi ehkä vielä puhua. Mutta joo, siis tehän tiedätte, että mä oon tämmönen, voisiko sanoa ehkä jopa jollain tavalla intomielinen tai intohimoinen pyöräilyn ystävä. Ja joo, elikkä mä harrastan eri muodoissaan sitä pyöräilyä. Viimeksihän taisi tulla puhuttua myöskin vähän pyöristä. Oikeastaan tainnut mistään muusta tullakaan puhuttua viime aikoina. Se on muuten jännä, miten ihmisellä menee nämä asiat tällään. Vähän niin kuin jollain tavalla ehkä niin kuin sykleissä. Tai aina joku asia kiinnostaa jossakin vaiheessa ja joku toinen asia jossain toisessa vaiheessa. Mä oon aina ollut semmoinen vähän niin kuin innostuvaa sorttia näistä erilaisista asioista. Ja nyt on tämä pyöräily kuitenkin ollut semmoinen kantava voima jollain tavalla vuosikymmenten saatossa tässä. Että siinäkin on semmoisia luomiskausia aina välillä, että joskus se ei kiinnosta ja tulee vähemmän harrastettua. Nyt on taas viime vuodet mennyt sillä lailla. Ehkä se lähti jotenkin tuosta sähköpyörän keksimisestä, jos näin voisi sanoa. Siitäkin taitaa olla jo 4 vuotta kohta aikaa. Milloinkohan mä ne tein? No, se oli siinä viime jakson show notesissa on linkki sinne Flickriin. Sinähän voisi tietysti sieltä katsoa, jos olisi noheva mies, niin vitsi kun mä en saa kirjoittaa ja puhua samaan aikaan. niin se varmaan jotenkin vähän niinku boostasi sitä pyöräilyhommaa jotenkin oudolla tavalla. Ehkä ei mitenkään niinkään oudolla, koska niin se oli aika hienoa se pyöräily sähköpyörällä. Tossahan noi kuvat on. Milloin nämä nyt on sitten otettu? Katsotaan tosta. 2015. Mikä nyt on? 2019. 4 vuotta. Joo. 4 vuotta sitten kesällä mä rakensin. Joo. Niin silloin se vähän niin kuin lähti taas käyntiin uudestaan. Olihan mä sitä ennen jo itse asiassa varmaan 10 vuotta sitten, kun 11 vuotta sitten toi työmatkapyöräily rupesi olemaan niin kuin aiheellista, kun matka vähän piteni. Niin silloin ehkä tuli vähän siihen panostettua. Sitten oli semmoista radioamatöörikokeilua siinä pyöräillessä myöskin töihin. Mulla oli hieno VHF, UHF asema oli siinä pyörässä. Se kyllä hullun mainetta uhmaten ajelin semmoisella pyörällä, missä oli 1,60 m pitkä antenni viritetty siihen takaritsille. Sitten siinä oli semmoinen Kenwoodin THD-72, kohan se nyt mallimerkinnältä on semmoinen APRS kautta VHF-UHF radio, joka siis lähetti paketti dataa ja pystyi puhumaan silleen, ja se pakettidataa sisälti sitten paikkatietoa, että missä mä menin, niin sitä pystyi katsomaan APRS:n joko taajuudelta kuuntelemaan niitä paketteja ja siitä plottaamaan kartalle tai sitten katsomaan nykyaikaisesti tuolta aprs.fi-palvelusta. Joo, se oli aika hauskaa ja hienoa kokeilua. Mutta nyt ei ole tällä hetkellä radioamatöörivehkeitä pyörässä, että sen verran tilanne muuttunut siltä osin. Pistäisi tuosta vähän ääntä, niin mä kuulenkin, mitä mä oikein tänne puhun ja horisen.
Joo, mutta siis tota, niin, siis toi pyöräily on ollut tärkeä juttu aina ja tota, sitten nämä radiot toki myöskin ja tekniikka. Ja niitä on hauska ollut yhdistellä ja sitä itse asiassa, sitä mä oon tossa tehnyt niin kun nyt sit viime aikoina aika paljon yhdistelemällä, tai siis voi sanoa viime aikoina, onhan noita ollut mulla varmaan 80-luvulta lähtien noita sykemittareita jossain muodossa on käytössä Polarin malleja ja niin kuin tässä on puhuttu vuosien varrella usein siitäkin. Ja nyt mä oon sitten taas miettimässä tätä hommaa, siis tää on ihan mahdotonta. Mä oon miettinyt sitä, että mikä se niinku, oikein tässä on se juttu, koska mulla on niinku nyt jollain mittapuulla voisi sanoa, että mulla on niinku parhaat mahdolliset vehkeet, mitä voi olla tällä hetkellä niinku sykemittarisektorilla. Mulla on siis Garminin Fenix 5X ja tota niin, Fenix 5X, siis rannelaite. Ja sitten mulla on toi Garminin Edge 1030, se niiden flagship niin kuin pyöräilytietokone. Ja niin kuin, sitten siihen liitännäisiä on sitten kaikkia tietysti sykeantureita ja tota, niin erilaisia nopeus- ja kadenssi- ja poveri- ja tota, niin jopa valot pystyy liittämään. Siinä mulla on myöskin Garminin siis toi se RTL, mikä se on 511 tutka niin kuin taaksepäin siis niin kuin pyörässä, joka toimii myös takavalona, mutta se on todella hieno. Mä oon vissiin joskus puhunutkin siitä. Se on siis niin kuin tutka, ihan oikea tutka, mikä lähettää siis radiosignaalia taaksepäin. Ja sitten kun se havaitsee siellä jonkun esineen, joka liikkuu mua suhteessa mun vauhtiin niin nopeammin, niin se näyttää sen siinä pyöräilytietokoneen näytöllä. Aivan hemmetin hienoja ratkaisuja, siis niin kuin todella hienoja. Sitten valot puhuu niin kuin myöskin sinne pyöräilytietokoneeseen, eli kun mä käynnistän pyöräilytietokoneen, niin se käynnistää mun pyörässä tällainen pimeän aikaan, varsinkin kun valot on mukana, niin se käynnistää tämän takatutkan ja se käynnistää myös etuvalon, koska mulla on se Bontragerin valo, mistä mä oon myöskin tainnut puhua, että se on joku jakso taaksepäin. Niin tota, Niin, ne on hienoja ratkaisuja ja näitä ei oikeastaan tällä, siis tähän, miksi mä kerron tästä, niin on se, että tämä on, niin kuin, kertoo siitä tasosta, missä niin kuin ominaisuuksien osalta liikutaan, kun puhutaan Garminin näistä laitteista. Ja jos puhutaan jostain muista, vaikka suunnosta tai polarista, niin ei löydy tällaisia niin kuin featureita niistä vehkeistä. Se, että tarviiko tällaisia featureita, niin on sitten toinen juttu. Ja niin kuin tämä, mikä tässä on se toinen juttu, on sitten se, että mulla on nämä kaikki. Niin eikö mä nyt vaan voisi käyttää näitä? Miksi mä niin kuin ylipäätään rupean miettimään sitten yhtään mitään muuta? Niin on mielenkiintoinen kysymys itse asiassa. Että miksi mä niin kuin esimerkiksi eilen kävin keskustelua Polarin tota niin, ihmisten kanssa chatissa tuolla ja puhuin tai kyselin vähän tietoja tuosta Vantage V:stä, siitä niiden uudesta rannelaitteesta. Piti vähän yskästä välillä. Kun mä tiedän sen jo lähtiessä, että siinä ei lähellekään ole näitä featureita kaikkia, mistä nyt esimerkiksi tässä äsken puhuttiin. Nämähän toimii nämä valot ja tutkat ja muut myöskin tämän rannelaitteen kanssa Garminilla, mutta minä haluan käyttää tietysti pyörätietokonetta. Ja siinä tullaan sitten tähän kysymykseen, että niin kun ne myöskin on synkronissa keskenään ne kaikki rasitusdatat ja kaikki laskennat, mitä ne vehkeet tekee niin Garminilla. Ja no okei, niin ne on myöskin Polarilla. Niin miksi mä sitten mietin tämmöistä? No siksi, koska niin kun tää on ekosysteemipeliä tämä homma. Ja siitä huolimatta, että Garminin ekosysteemissä nämä laitteet on tosi hyviä. Siis niin kun, no siitäkin voi olla tietysti montaa mieltä, aika bugisia roskia, nekin on loppujen lopuksi niin kun alussa ollut. Sekä Fenix 5 että siis tämä Edge 1030, mutta nyt ne alkaa olemaan jo vähän parempia. Fenixistähän tästä muun mallistahan on tullut jo ja sen jälkeen uudet mallit. Niissä on varmaan sitten uudet virheet ollut, mutta jaa, nyt menee ääni kokonaan. Mutta siis niin kuin aika pitkään on mennyt, aika kalliita laitteita, aika pitkään menee, että niistä tulee hyviä. Sekin on mielenkiintoinen ilmiö siis nykymaailmassa, että ennen vanhaan kun softat oli mitä oli ja laite launchattiin eikä siihen pystynyt päivittämään mitään, niin ne oli pakko olla parempia ja niin ne myöskin oli. Toki niissä oli vähemmän featureita, ei niihin voinut lisätä featureita koskaan, tietenkään jälkikäteen. Se oli toinen huono puoli siinä, mutta niin miksi mä mietin tommosia juttuja ylipäätään, että pitäisikö vaihtaa taas? Pitäisikö palata? Mä en ole päässyt irti Polarista. Siis mä oon 2-3 vuotta kohta käyttänyt jo Garminia ja mä silti aina vaan mietin sitä Polaria. Siis
siis sen takia varmaan, koska mä tykkäisin käyttää suomalaista laitetta. Mä haluaisin käyttää suomalaista suuntoa tai polaria tai molempia, mutta kun ensinnäkään ei voi käyttää molempia, koska tää on sitä ekosysteemipeliä. Ei voi käyttää niinku sekaisin näitä laitteita. Mä tiedän, että mäkin synkronoin Stravaan ne mun kamat ja mä synkronoin Training Peaksiin ja ties vaikka mihinkä. Siellä, sinnehän ne menee, oli laita mikä tahansa, niin yhteen paikkaan kaatuu sinne, mutta sen, ne on taas sitten, niissä ei ole tämä kokonaiskuva taas niinku olemassa. Eli siis kun mä haluan tietää, että miten mä nukun ja miten mä, niinku, mä merkkaan syömisen, niin nyt tällä hetkellä tuonne, mikä se on, MyFitnessPaliin, josta ne synkronoituu sitten taas niinku kulutus ja niinku syöminen synkronoituu keskenään. Ja mä näen niinku semmoisia kokonaisuuksia. Stressikäppyröt näkyy Garminissa, muuten mitä ei näy Polarilla. Mutta Polarilla on taas paremmat semmoiset niinku, mun mielestä niinku treenausmetriikat tällä hetkellä siinä Vantake-sarjassa. Ja Polarilla, miksi mä sitä Polaria aina mietin, niillä on ihan älyttömän hyvä mun mielestä se flow-palvelu ja niissä olevat raportit ja niiden informaatiosisältö. Siis se holistinen näkemys siihen sun terveyteen ja siihen kuntoon, niin on tietyiltä osin parempi Polarilla. Mutta sitten taas toisaalta tietyiltä osalta on huonompi, koska esimerkiksi mulla on Nokian tai nykyään WeThinksin tuommoinen vaaka tuossa, mistä mä tykkään ylivoimaisesti enemmän kuin Polarin balansesta, mikä mulla myöskin oli joskus. Siis, niin se WeThinksin kamat ei mene mitenkään sinne Polar Flowhun, mutta ne menee tuonne Garmin Connectiin jopa. Ne menee myös MyFitnessPaliin ja ne menee joka paikka. Eli siis tämä, että Polari on tosi hyvä tietyiltä osin, mutta niiden ongelma on se, että ne on hirveän sulkeutunut ekosysteemi. Niillä kesti tosi kauan, että sieltä sai dataa ylipäätään mihinkään niin kuin Stravaa ja muihin. No nyt se Strava-integraatio on jo hyvä. Totta kai mä tiedän sen, että Polari on pieni talo ja niillä on resursseja niin kuin tehdä yhtä paljon kaikkia kuin Garminilla, mutta ja ne tekee itse asiassa joskus jopa, musta tuntuu, että Polari tekee vähän paremmin ne featureit. Ne on niin kuin tajunnut tämän ehkä tämän asiakkaan ilahduttamisen tässä ketterässä mallissa, että ne releaseaa valmiita juttuja, ne ei releaseaa niin huonoja featureita kuin Garmin tahtoo joskus tehdä, että niillä on hirveästi featureita ja monetkin niistä on aika huonoja sitten tai puolivillaisia tai jotenkin bugisia, ennen kuin niitä sitten muutaman iteraation jälkeen, kun niitä on korjattu, niin ne taas rupeaa toimimaan. Apple Watchissa taas, niin jos miettii sitä, niin siinäkin on vähän niin kuin sellainen puoliväliin toteutus niin kuin asioista mun mielestä. Se mittaa kaikenlaista asiaa, mutta ihan kökkö jotenkin toi käyttöliittymä mun mielestä tuossa niin Apple Healthissä. Mutta siinä on taas niin kuin tästä terveysnäkökulmasta tarkasteltuna se asia. Mutta sitten taas ekosysteeminäkökulmasta, niin sä voit vastata siihen niin kuin puhelimeen ja sä voit laittaa tekstiviestejä sillä vehkeellä. Ja sä voit niin kuin tehdä erilaisia kodin automaatio juttuja sillä vehkeellä ja niin kuin, tai mitä ikinä tahansa tämmöisiä, niin kuin se on niin kuin älykello. Et niin kuin mikään ei ole niin kuin täydellinen, siis niin kuin hyvä. Et kaikissa on niin kuin huonoja puolia ja hyviä puolia. No sitten tullaan tähän, että no mitä sä nyt oikeasti tarvitset. Mä esimerkiksi, mulla oli yksi tarve lähtökohta oli silloin, kun mä halusin Garminin, niin oli se, että niin kuin, just niitä featureita on paljon. Esimerkkinä vaikka golf-featuri. Se, että sä voit pitää golf-kierroksella kirjaa sillä kellolla. Niin kuin, joo, ihan hyvä idea. Mutta sitten kun se eka kerran buuttasi sitten se kaatui siellä reissussa ja sitten toisekseen se, että eihän se nyt ole niin hyvä käyttöliittymä tuo kellotaulu, joka ei edes ole kosketusnäyttö, vaan siis sinne napeilla pelataan versus sitten vaikka kännykkä. Niin no, kyllä sillä hoituu se kirjanpito ja tulee hienoa se, että ne kaikki menee sinne Connectiin ja siellä on sun golf dashboardit sun muut niin kuin sen ulkoilun ja liikunnan lisäksi. Niin se on niin kuin ihan hauska, että se datahan tässä on niin kuin se juttu, mitä kerätään. Ja kyllä se käyttöliittymäkin nyt ihan ok oli, siis ei se mikään huono ole, mutta toisaalta sitten taas jos vaakakupissa on se, että ne urheilufeatureit on niin kuin sellaisia, että ne raportit on ihan surkeita Garminilla, siis niin kuin ihan hyvänä aikaisen. Ihan kun sitä Connectia ei olisi tarkoitettu edes käytettäväksi. Eihän sitä varmaan moni käytäkään siis niin kuin sen takia, kun se on niin huono. Eli se Connect on se niiden palvelu, mihin se data menee. Ja sitten sieltähän se sinkoo sitten Training Peaksiin, jos sä oot oikea urheilija tai joku johonkin muualle. Sitten harrastaja meiningissä Stravaan tai johonkin. Siis niissä omat juttunsa niissä Stravaissa ja muissa.
Mutta sieltähän niitä pällistellään sitten yleensä niitä datoja. Mutta Polarin lähtökohta on siis se, että se flow on se hyvä paikka. Siellä sä käyt tarkastelemassa sitä holistista näkemystä siihen ittees. Ja nyt ne on tuonut siinä uudessa Vantage-sarjassa niin kuin se, mitä puuttuu niistä vanhoista, niin kuin se palautuma-asia. Siellä on Training Load ja Recovery Pro-toiminnot. Okei, Garminillahan on myöskin tämmöinen. Siis niin kuin niillähän on tämä niin kuin, Training Impact, tai se on EPOC-laskenta, Exercise Post Oxygen Consumption. Siis ihan tieteellisesti tutkittu menetelmä laskea rasitusta, mitä se on, paljonko se sun lenkki sua rasitti, mitenkä kauan sulla menee siitä palautumiseen. No, Polari on tuonut nyt tämän, mutta ne käyttää eri mallia. Ne ei käytä EPOCia. Mä oon löytänyt pienellä tutkimuksella tästä semmosia erilaisia juttuja, missä sanotaan, kun mä rupesin kiinnostamaan, että mitä eroa näissä on, niin täällä on esimerkiksi löytyy First Beatin sivuilta, mikä on siis Jyväskylästä morjesta vaan sinne First Beatille, niin joka on siis tehnyt ne Garminin metriikat. Ei ne niitä itse ole tehnyt, vaan First Beat on tehnyt. Ne on lisenssoinut sitten ne sinne, niiden vehkeisiin. Jyväskylässä tehdyt täällä Suomen ainoassa tieteellisesti asioihin suhtautuvat liikuntatieteilijät on niitä kehitellyt siis työpaikallansa tuolla First Beatissä, niin EPOC versus TRIMP, siis Training Impact. Polar käyttää TRIMP-nimistä tämmöistä muuttujaa tai tämmöistä laskentamallia. Niin se on itse asiassa Training Impulse. Niin, eli se epokki on, tarkoittaa harjoituksen jälkeistä happivelkaa. Tällä mitataan harjoittelun kuormittavuutta. TRIMP on lyhenne sanoista Training Impulse, ja se on myös harjoittelun kuormittavuuden mittari. Molempia käytetään siis harjoittelun kuormittavuuden ilmaisemiseen. Arvot kumuloituvat eksponentiaalisesti harjoitteluintensiteetin perusteella. Tärkein ero näissä kahdessa arvossa on se, että epok-arvo laskee palautumisen aikana, kun TRIMP taas kumuloituu vain ylöspäin. Huom, EPOC siis laskee palautumisen aikana. TRIMP vaan kumuloituu. Joten se sopii paremmin kuvaamaan tämä TRIMP, niin intervalliharjoituksen kuormittavuutta. Sitten EPOC-arvoa skaalataan harjoitusvaikutukseen auttaen tulkinnassa, kun taas TRIMP-arvolla ei ole suoranaista skaalaa. Tämä on siis tämmöinen tammikuussa 2017, 13. tammikuuta kirjoitettu tuonne First Beat Supportin johonkin blogiin tai johonkin tommoseen. Niin tässä nyt on taas sitten mielenkiintoinen juttu, että okei, Polar kuitenkin esittelee sitä TRIMPin käyttöä siis omassa systeemissään siten, että se on ikään kuin tämmöinen Recovery Pro ja Training Load Pro niin kuin featureitten perusta. Siihen siis sisältyy jonkunlainen 90 päivän versus 7 päivän niin kuin keskiarvoistaminen, että ne varmaan niin kuin laskee sen viikon niin kuin sitä kumulatiivista, kun tuo trimppihän siis kumuloitu, se ei palautunut. Jos mä nyt teen Garminilla lenkin, niin se mittaa se epokin mulle, varmaan suunta toimii samalla lailla, koska ne käyttää sitä samaa First Beatin algoritmia, niin käsittääkseni, niin jos mä en sitten huomenna mene lenkille, niin se mun epokkini laskee koko ajan, koska se mä palaudun. Trimppi ei tämän äskeisen lukemani perusteella ei sitä tee. Mutta silti Polari esittää siellä omassa flowssaan sen käppyrän jotenkin sillä lailla, että ikään kuin se laskisi. Mutta kun sitä tarkkaan katsoo niitä mainosmateriaaleja, niin itse asiassa mä en ole ihan varma, että kumuloituuko se vaan niin kuin aina. Että jos on tänään TRIMP 5 ja huomenna 6, niin se ylihuomenna se on niin kuin 11 se TRIMP-arvo nyt vaikka näin. No niinhän se epokissakin menee, mutta se siinä välissä, kun sä et kuitenkaan koko ajan pösöitä menemään, vaan sä huilaat yöllä ja näin, niin se laskee siinä välissä. Tänään se oli 5 ja huomenna aamulla se onkin 4 ja sitten siihen taas 6 lisää, niin se onkin 10 sitten sen päivän lopussa. Ja sitten sitä seuraavana päivänä se onkin jo vähän vähemmän. Se on niin kuin dynaaminen se. No, siis eihän tällä ole sinällään nyt niin kuin liikkumisen kannalta tällä tasolla juurikaan mitään merkitystä, mutta jos nyt kerran tällaisia haluaa pällistellä, ja mua kiinnostaa niin kuin tämä niin kuin palautumisaspekti erityisesti, koska mä olen vanha ja raihinainen mies, niin mun täytyy nimenomaan palautua ja pitää huolta siitä, että mä en niin kuin ylisuorita, ylitee. Niin
Totta kai tähän, tämä on siis kiinnostava aspekti. Ja sitten tähän tietenkin pitää lisätä sit se holistinen näkemys siitä, että no, stressiähän on kehossa monenlaista. Ei se tule pelkästään sitä liikunnasta. Se tulee kaiken maailman töhötyksestä elämässä, kiireestä stressi. Niin kuinka se sitten näkyy näissä? No ei mitenkään. Ei näissä näy mitenkään se. Se näkyy sitten jossain muualla. Ja siinä taas Polarilla on mun mielestä hyvä, koska ne pitää siihen tähän kompukseen Training Load Pro ja tota, niin Recovery Pro, niin musta onko se Training Loadin perässä Pro, mutta anyway, te tiedätte, mutta käykää katsomassa. Niin ne ottaa siihen mukaan ortostaattisen sykereaktiotestin, jossa siis maataan sängyssä selällään, mitataan syke, otetaan se talteen, noustaan seisomaan, mitataan koko ajan sykettä ja katsotaan paljon se seistessä sitten minuutin jälkeen. Mä muistan niitä aikoja, mutta kuitenkin mitataan niin kuin tavallaan makuusykkeen ja seisomissykkeen niin kuin välinen ero. Ja sitten myöskin otetaan sykevälivaihtelu myöskin sinne huomioon. Ja sitten siitä tehdään semmoinen henkilökohtainen niin kuin vaihteluväli, kun niitä tekee muutaman kerran niitä testejä, niin se oppii ymmärtää, että mikä se sun, mitä ne sun arvot on, ja sitten ne osaa vertailla, että onko tämä nyt jotenkin poikkeava arvo näihin aikaisempiin verrattuna, tai tähän sun vaihteluväliin verrattuna. Ja se ottaa sen huomioon siinä palautuma-ohjeistuksessa. Että se, että onko trimppi kumulatiivinen ja epokki dynaaminen, niin en mä tiedä, onko sillä merkitystä sitten kuitenkaan ihan loppuun asti, mutta siinä voi olla, että sillä on joku merkitys siihen todenmukaisuuteen, koska siinä käy jostakin foorumeilta, kun lukee, niin on käynyt sillä, että tapahtuu tämmöinen ihme palautuminen sunnuntai-iltana, eli se jotenkin viikon 7 päivän jaksoissa niin kuin laskee sitä keskiarvoista maanantaina, tai sunnuntaina näyttää, että sä oot niin kuin overtraining-tilassa vielä, sitten maanantaina sä ootkin undertraining yhtäkkiä, kun sieltä se 7 päivää sitten tehty raskas harjoitus poistuu sitä laskennasta. Mä en ole siis ensinnäkään liikuntatieteilijä, enkä liikuntafysiologi, enkä edes matemaatikko. Että mä voin puhua ihan puuta heinää. Varmaan te korjaatte mua toivottavasti sitten, mutta niin tämä on tämmöistä pseudotieteellistä tarkastelua tähän asiaan. Ja mä oon ihan eri alan tiedemies. Joo, mutta siis äärimmäisen kiinnostava ajatus. Ja niin tavallaan just tässä sitten tullaan varmaan siihenkin, että eihän ne Polar nyt, kun ne haluaa lyö kampoihin näille kaikille muille, niin ne ei halua käyttää niitä samoja laskentamalleja. Onko tässä jotain tällaista, että markkinoinnillisista syistä käytetään niin kuin eri juttua, vai onko se oikeasti tieteellisesti niin kuin jotenkin parempi tai pätevämpi tai jotakin? Tämä on näin monimutkaista, tämä ihmisen fysiologia, ja mä oon aina miettinyt sitä vielä, että miksi noi niin kuin huippu-urheilijat sitten niin kuin esimerkiksi ne, joku Matti Heikkinenkin yhtäkkiä romahti, että sen kunto ei niinku se vaan niinku jäi johonkin 50 sijaan paikkeille suurin piirtein tai jotain. Sitten yhtäkkiä se on jossain toisessa kisassa, se on niinku hirveän hyvässä tikissä. Että no joo, ei nyt mennä siihen mihinkään doping-asioihin eikä keskusteluihin. Minä en väitä, että kukaan käyttää dopingia, enkä halua ottaa siihen kantaa. Mutta että miten se kunto voi vaihdella niin paljon, niin se voi vaihdella just tästä syystä, koska marginaalit on pieniä, ne erot siellä 1 ja 50 välillä ei ole mitään 2 tuntia välttämättä, ne on siis minuutteja tai jotain, ja sitten puhutaan pitkästä matkasta, niin jos sä hiihdät täysiä tai sitten sä hiihdät puolitäysiä, niin sä oot ihan eri niin kuin kategoriassa. Niin tavallaan, kun tässä nyt just näillä vehkeillä, mistä mä oon tässä puhunut, niin niillähän tähdätään just siihen, että se harjoittelu olisi sellaista, että se sun piikkikuntos osuisi siihen tiettyyn tapahtumaan vaikka. Tiettyyn kisaan. Tämmöisellä harrastelijalla se voisi olla vaikka esimerkiksi joku pyöräilytapahtuma, mihinkä mä haluaisin. Että mä olisin hyvässä kunnossa siihen, miten mun pitäisi treenata, että tämmöisestä sohvaperunasta mä olisin taas niin kuin Pirkan pyöräilykunnossa. No tietenkin laihduttamalla 20 kiloa, niin se olisi varmaan ainoa tai paras tapa. Niin kuin ihan sama mitä teet, kun laihdutat 20 kiloa, niin varmaan kulkee pyörä paremmin. Silloin 134 kilometriä. No joo, mutta okei, miten sä sitten laihutat? No syömättä olet. No senkin mä tiedän, joo, kyllä. Ei se liikunta auta yhtään siihen. Se korkeintaan auttaa niin kuin yleisterveyteen ja kuntoon siinä mielessä. No, mutta siis, että jos näitä työkaluja kehitetään niin kuin oikeasti niin kuin huippu-urheiluun, niin tämmöisillä asioilla, pienillä marginaaleilla saattaa sitten olla niin kuin merkitystä. Ja en mä tiedä, käyttääkö kukaan urheilija oikeasti, siis huippu-urheilija. Niin kuin näitä vehkeitä tämmöiseen. Kyllä niillä on sitten valmentajat, jotka niin kuin arvioi niitä testien perusteella. Siis tehdään rasitustestejä, maksimaalista rasitustestiä, laktaattitestiä, ties mitä testiä, jonka perusteella saadaan niin kuin päästään tonteille, että missä kunnossa se kaveri on. Ja sitten tiedetään tutkimustulosten, tutkimustiedon perusteella, että minkälaista harjoitusta se kaveri nyt tarvii, että se pystyy sitten olemaan huippukunnossa jossain tuolla.
Ja totta kai niissä harjoituksissa seurataan sitten niin kuin sykettä ja että pysytään niissä harjoitusalueissa ja sitten raportoidaan, että no miten meni ja sitten muutetaan niin kuin harjoitusohjelmaa. Eli siellä on niin kuin ihminen tekee sitä analyysiä, mutta miksi näitä sitten kehitetään? Luottaako näihin kukaan? Niin kuin, missä näitä tarvitaan? Järvinenkö niitä vaan käyttää ja puhuu täällä podcastissaan sitten niistä, että tämmöinen ylipainoinen ATK-mies, joka ostaa kaikki maailman gadgetit, koska sitä kiinnostaa ne gadgetit ja sitä kiinnostaa tämä tekniikka ja niin kuin teoriassa myös se liikunta. Oo, väärä. Terve, olen Sampo Metsäliit, Mäntän konttorista. Ainakin kun paskalla, niin kuuntelen Hessulla. Joo, semmoista. En tiedä. Siis te voitte ottaa kantaa tähän, mutta tommosia mä oon tutkinut. Ja siis mua kiinnostaa se Polarin kokonaisuus, mutta kun mua harmittaa se, että niiden vehkeet, niin kuin pyöräilytietokone, joku V650, se on julkaistu niin kuin montako, 5 vuotta varmaan sitten, tai 6 vuotta sitten. Ja ei mitään, niin kuin, siis siihen on tullut hyviä päivityksiä, siinä toimii OpenStreetMapit ja kaikki, mutta mä veikkaan, että se ei ole yhtä hyvä kuin toi, niin kuin, toi 10-30, joka on Garminin paras pyöräilytietokone, niin kuin monellakaan tasolla. Esimerkiksi mä ihan lähtien siitä, että mä lataisin tuohon Garminiin niin kuin ne Suomen topomapsit, tosta vaan naps netistä. Garmini saa ne, koska Garminiin on niin kuin GPS-valmistaja ja siihen ne tekee GPS ja sitten ne tekee noita tollaisia, niin yllättäen ne samat vehkeet, samat kartat käy niin kuin kaikkiin. Ja GPS-puolella harrastajia sitten on paljon ja ne tarvii karttoja ja ne on tehnyt ne hylly.org, mikähän se nyt olikaan, mistä ne löytyy suoraan failina. Mulla oli joskus se Magellanin GPS, tai se mulla on vieläkin tuolla laatikossa se niiden hieno Explorist XL, hieno, joka mahdollisimman paras Magellani, mitä löytyy, niin sekin niin kuin häipyi kuin Pieru Saharaan koko markkinoilta, koko Magellan. Et siis niin kuin, ei sille koskaan löytynyt mitään ilmaisia karttoja. Piti ostaa semmoisia 150 karttoja siihen sitten aina. Niin kuin, näillä muilla on vähän sama, että Garmin on aina pessynyt, niin kuin pyyhkinyt pöytään niillä GPS-puolellakin niillä tyypeillä. Että. Mutta Polaria on älyttömän hyvä se niiden flow ja ne raportit. Ja vitsi, miten hyvä flow siinä onkaan. Miten saa niin kuin, näkymän niin kuin, omaan terveyteen. Ja just noi ortostaattiset syketestit, hyvät sanalliset palautteet. Garmin antaa jonkun niin kuin numeerisen palautteen. Tämän aerobinen rasitus oli 1.2. Sitten sun pitää katsoa jostain taulukosta, että no mitä se 1.2 oli. Miksei se voi sanoa, että tällä oli vähän merkitystä aerobisen kunnon, tai tämä oli hyvä ylläpitävä harjoitus tai jotain. Polari on tajunnut, niin ne antaa tommosen feedbackin Polarin vehkeet aina. Ja yleensäkin ne on semmoisia mukavampia, tsemppaavampia, ne niitä. Garmin sanoi, että tästä ei ollut mitään hyötyä tästä harjoituksesta, vaikka olet hikipäässä pyöräillyt tuolla 2 tuntia. Polari sanoi, että joo, tämä oli tosi hyvä semmoinen niin kuin palauttava harjoitus. Tämä ei mennyt hukkaan tämäkään homma. Joo, no niin, katsotaan mitä muuta mä olen kirjoittanut tuohon muistilappuun, niin mitä mun piti puhua. Elikkä tuossa nyt oli oikeastaan pitkää horinaa tuosta, mutta pyöräilyvuosi 2018 oli mielenkiintoinen. Siis mä taisin siitäkin vähän sivuta tuossa viime jaksossa, kun puhuttiin pyöräilystä. 2000 kilometriä tuli ajettua pyörällä erilaisilla menetelmillä, siis sähköpyörä, luomupyörä ja jopa virtuaalipyörä yhteensä, mutta siis kampia on pyöritetty kuitenkin ja takarengas on pyörinyt 2000 kilometriä, että se oli niinku ehkä semmoinen aika hyvä juttu. No niin, kiitos. Joo, eli se oli ennätys itse asiassa. Mä en ole ikinä varmaan pyöräillyt niin paljon, mutta tälle vuodelle mä asetin hienovaraisesti tavoitetta hiukan korkeammalle. Itse asiassa mä ajoin 2500 kilometriä, jos ollaan tarkkoja, ja tarkkojahan me ollaan. Niin mä pistin 3 tonnia nyt sitten tälle vuodelle, että josko se sitten poksahtaisi rikki tänä vuonna. Ja mä myöskin vähän asetin semmoisia suunnitelmia, ehkä nyt niinkään tavoitteita, mutta että mä voisin yrittää riipasta ton Pirkan pyöräilyn tuossa kesäkuun alussa. Se on se 134 kilsaa se lyhyempi Pirkka. Ei ehkä uskalla vielä sen pitkälle lähteä, kun on sen verran kuitenkin takamatkaa tässä vielä kunnon suhteen. Forssan suvi-ilta nousi pompsahti esiin tuossa, vaimo huomasi juoksijalehden harjoituspäiväkirjasta, että siellä oli tämmöinen mainos. Mä en edes tajunnut, että sielläkin on pyöräilytapahtuma. Enkä mä tiedä, onko se mitenkään tiedossa muillakaan. Tai että kuinka kauan siellä on sellainen ollut. Kun mä joskus etin noita pyöräilytapahtumia Suomesta, niin niitä aika huonosti niin kuin
sille ei Googlella ainakaan ihan valtavasti tullut. Että. Mutta siis Forssassa on suvi-ilta. Siellä on pyöräily 35 kilsaa, 95 kilsaa ja 140 kilsaa. Että sielläkin olisi tuommoinen. Se on, muistaakseni, mihinkä se muuten meni, se on tuossa. Se on 15. päivä kesäkuuta. Että se on vähän lähellä tuota Pirkkaa, että tuota, jos sinne menisi nyt riipaseen tuommoisen 140 ja olisiko just 9. päivä olisi pyöräillyt 140, niin se on ehkä meikäläiselle vähän liikaa, mutta voisi mennä joko tai sitten menisi tuonne johonkin 35 tai 95, mutta sitten taas toisaalta, miksi menisi 35 kilsan pyörälenkille Forssaan, kun se voi ajaa tässä kotonakin. No, tässähän se onkin. Mä tykkään noista tapahtumista. Musta ne on ihan kivoja. Siis niin kuin siinä, ja sitten siinä on semmoista vähän niin kuin tavoitteellisuuttakin, kun miettii, että pitäisi mennä sinne ja laitetaan numerolappu rintaan ja lähdetään ajamaan, niin se tulee sitten ajettua. Sitten on Royal pyöräily Lahdessa 7. päivä heinäkuuta. Siellä olisi kans joku 120 vai 130, mutta siitä mainostetaan, että se on kovakuntoisille, vai oliko se sanottiinko sen, että hyväkuntoisille pyöräilijöille, niin se kuulostaa niin pahalta, että mä, siellä olisi myös tuonne 50 lenkki, joka on ihan kiva. Se voisi olla ehkä semmoinen. Sitten elokuussa olisi vielä Turku Touring, 120 kilsaa olisi siellä matkana, ja ne olisi niin kivasti tuollainen kesäkuu, heinäkuu, elokuu. Jokaisessa kuussa olisi yksi tuommoinen pyöräilytapahtuma, että jos nyt joihinkin niistä tai johonkin niistä edes menisi, niin se olisi aika hyvä. Mutta tietysti jos ajaisi kaikki, niin olisi aika kova. Toi Pirkan pyöräily on siinä mielessä kiva, että mä oon kaksi kertaa sen ajanut, ja tota, se on ihan mukava se lenkki. Ja tota, se on tietysti vähän aikaisin tuossa, kun se on tuossa 9.6, niin silloin on yleensä vähän viliivosaa vielä, mutta voi olla myöskin ihan hienoa, ei sitä tiedä koskaan. Sitten mä mietin jopa sellaista, että mä en ole oikein tuota hölkkää kauheasti tässä painossa harrastanut, mutta jonkun verran, nyt en ole aikoihin, mutta voisi ehkä harrastaa enemmänkin, siis niin kuin vaihtelua. Mähän uin ja pyöräilen, ne on ehkä ne jutut, mitä mä tein. Uintiakin vähän vähemmän. Mulla oli varmaan 40 kilsaa tavoitteena viime vuodelle, mutta en saanut sitäkään sitten ihan uitua. Mutta tota, se Valon kymppi olisi sitten syyskuussa, se olisi syyskuun puolessa, se on Jyväskylässä tämän Finlandia-maratonin yhteydessä järjestetty tämmöinen hölkkä, jonka voisi käydä riipasemassa. Se on, mä oon pari kertaa senkin juossut, se on ollut vähän eri nimillä, se on varmaan pisimmillään ollut 13 kilsaa, ja olisiko se ollut joku rantaraitin kierros tai joku semmoinen, ja sitten se on ollut joku muu, ja sitten onkohan mä pari kertaa peräti käynyt kävelemässäkin, siellä on sitten semmoinen kävely lyhyempi, joku 5 kilsaa vai mitähän se on. Ikään kuin kannatuksen vuoksi osallistunut sitten niihin tapahtumiin. Se on ihan kiva, tykkään tapahtumista. Sitä paitsi sieltähän saa aina sitten avustuskassin, ruokakassin. Se oikeasti siellä on hirveästi kamaa. Niin kuin näissä monesti aina on näissä tapahtumissa, niin sieltähän saa niin kuin tavaraa ja ruokaa ja keeliä ja siis energiakeeliä ja proteiinijuomaa ja ties mitä murohiutaletta. Siellä on aina kaikkia mainosjuttuja siellä kassassa. Vähän niin kuin sitä energiamäärää korvaamaan, mikä siinä on mennyt. No, Pirkan pyöräilyssä ei semmoista ole, mutta siellä on sitten muuten tuommoista tarjontaa sitten siellä matkan varrella. Mutta se on ehkä ihan kiva toi Valon kymppi, siellä voisi pistäytyä silloin syyskuussa. Että jos saisi semmoisen juoksukunnon päälle, että sitä odotellessa tässä niin kuin inspiraatiota siihen juoksemiseen. Ehkä tota painoa täytyy saada pois, niin sitten jalat kestäisi paremmin. Mutta enhän mä pelkästään tätä urheilua harrasta, että kyllähän mä käyn töissä mä edelleen opiskelenkin myöskin vielä tuolla Jyväskylän yliopistossa, että 4. vuosi alkaa kohta päättymään, se heinäkuussa, kunhan se loppuu tuo opiskeluaika, että täytyy varmaan ruveta suunnittelemaan jatkoajan anomista, koska mulla on vielä gradu tekemättä ja siihen liittyvät tutkimusmenetelmät, kurssi ja sitten tota, niin, toi gradu-seminaari, molempia tässä yritän suorittaa ja gradua yritän aloittaa ja sitten on pari peruskurssia vielä, mutta jos ne jäisi sitten sinne gradun jälkeen. Että ihan viimeisiä viedään sinällään kyllä siinä on suhteessa. Että sekin on niin kuin yksi tavoite tässä. Että, mutta toi liikunta tukee kyllä sitä siinä mielessä, että tota mun pyöräilyhän on pääsääntöisesti työmatkapyöräilyä kaikesta tästä härdellistä johtuen. Just ei tätä aikaa ole niin kuin lähteä mihinkään leipoon mitään 9 tunnin lenkkejä niin kuin tosta vaan sitä tulee ajettua sitten tota 15 kilsaa ees takaisin tuossa, eli 30 päivässä, jos sitä joka päivä ajaa, niin tota, se on ihan hyvä, että tota, niin. Ja se sitten niin kuin helpottaa kyllä tuohon henkisen stressin kestämiseen, että suosittelen kyllä kaikille tota aerobista liikuntaa. Se on hyvä juttu.
Joo, ja tuohon henkiseen tilaan myös liittyen, niin, ja ylipäätään semmoiseen niin kuin tiedostamiseen liittyen, niin tai miksiköhän sitä nyt voisi sanoa, että kuulostaa ihan joltain hippitouhulta. Siis semmoiselta, niin, semmoista, niin kuin, että ole läsnä, ole tiedä mitä tapahtuu, ettei päivät vaan solju niin kuin ikään kuin helminauha jostain sormien välistä niin kuin kiireesti. Ja sit sä heräät 10 vuotta myöhemmin. Niin kun musta tuntuu, että mulla joskus käy. Että mä niin kuin yhtäkkiä havahdun, että meni 5 vuotta, mitä tapahtui? Niin kuin näin jälkikäteen ajatellen varsinkin. Niin, mä yritin tuossa, yksi kaveri puhui, että se kirjoittaa päiväkirjaa. Ja mä olin, että vitsi, tuohan on hieno juttu. Et mäkin olen joskus töissä yrittänyt kirjoittaa semmoista niin kuin journalia, että mitä mä niin kuin tein ja mikä oli fiilis ja muuta. Ja itse asiassa sitten mulla oli jossain vaiheessa semmoinen tapa, että mulla... Silloin kun mulla vielä tuli ideoita päähän, niin mulla oli niinku sängyn vieressä semmoinen paperivihko, johon mä sitten kirjoitin niitä. Ei se oikein, siitä ei sano Erkkikään selvää sitten aamulla. Sitten mä yritin sanelukonetta käyttää, mutta sitten taas se puoliso herää siinä, kun yöllä rupeat papattaa yhtäkkiä siihen sanelukoneeseen. Sekään ei niinku oikein toimi. Mutta niin se oli vähän niin kuin tätä samaa, että oli niin kuin tarve johonkin pistää ylös asioita ja sitten tämä päiväkirja tuli niin kuin esiin. Ja mä itse asiassa latasin sen Day One-nimisen sovelluksen tuohon puhelimeen ja ihan rupesin, niin kuin, että siihen voisi ruveta ikään kuin kirjoittaa. Ja mä sitä ennen jo kokeilin, siis semmoisia kaikkia mahdollisia, niin kuin aikoinaan oli tämä tapana kaiken maailman Foursquareilla sun muilla niin kuin kirjautua, että missä sä oot menossa, ja nyt on vähän ajatukset muuttunut, että ihmiset ei välttämättä halua kertoa semmoista, mutta silloin oli, mulla oli erilaisia IFTTT-integraatioita sun muita automaatteja, jotka sitten niitä mun kirjauksia niin kirjaston ne Evernoteen, että mulla tavallaan niin kuin syntyi semmoista journalia niin kuin tekemisistä niin kuin itsekseen. Ja mä jotenkin viehätyn siitä ajatuksesta edelleenkin, että se mun päiväkirjahan voisi olla semmoinen itsekseen syntyvä. Mutta sitten mä samalla tajuan sen, että eihän se päiväkirja voi olla semmoinen, kun sen funktio on just se, että sä niinku reflektoit niinku asioita, että sä kirjoitat ylös jotakin ja mietit niitä samalla ja pohdiskelet ja ikään kuin selvität ajatuksia. Et siinä mielessä tässä on niinku kaksi erilaista käyttötapausta. Mutta tämä Day One niinku jollain tavalla se tukee niinku vähän niinku molempia. Mutta sitten taas ei tue kuitenkaan. Et se ei ole niinku mikään Apple Photos, että niin mikä hienosti, kun sä kuvia napsit menemään tässä, niin sitten se yhtäkkiä generoi sulle semmoisia hienoja muistoja sieltä sun valokuvista, yhdistelee niitä ja pläräilee niitä ja tekee sun puolesta niinku semmoista niinku pohdiskelua siellä, että nämä on varmaan sulle tärkeitä, mäpä nostan nämä sulle tämmöiseksi esitykseksi. Niin se vie niinku puoleen väliin se Day One sen, että se voisi sanoa sulle, että olet käynyt tänään 3 eri lokaatiossa, että kirjoita näistä jotain tai tee jotain merkintöjä. Ja sitten se näyttää, että hei, tämmöisiä kuvia sä oot ottanut, haluatko sä lisätä nämä siihen sun journaliin. Ja totta kai sinne voisi ihan kirjoittaakin. Ja siinä on se hyvä puoli, että se muistaakseni on kryptattua dataa, että siis niinku se ja onkin itse asiassa, mulla on se päällä se kryptaus, että se on niinku tavallaan sinne voisi kuvitella kirjoittavansa, vaikka se onkin joku tuommoinen pilvipalvelu, niin jotakin sellaista niin kuin päiväkirjakamaa. Kuulostaa kyllä vähän pelottavalta toisaalta, mutta on se nyt ainakin kryptattu. Joo, no mä tiedän, että kaikki voi murtaa ja kaikkea sattuu, mutta on se nyt ainakin parempi kuin ei mitään. On se parempi kuin, että kirjoittaisi Twitteriin joka päivä, mitä tekee, tai Facebookiin toisten iloksi. Toisaalta siinä on sekin, että niin, päiväkirjahan pitäisi olla semmoinen, mitä sä vaan luet, eikä niinku semmoinen julkinen. Että mä ensin sanoin, että onhan noissakin kiva puoli, että sä kirjoitat ja Facebookikin nostaa niitä kaikkia muistoja, mutta siellä ei toivottavasti ole sitten kaikkia sellaisia asioita, mitä päiväkirjassa taas voisi ehkä olla. Sitten toinen, mitä tässä tietoisuuden niinku hallitsemisessa on tai kehittämisessä on koettanut käyttää, niin on tämmöinen meditointisofta Calm. Calm, vähän niin kuin cool tai calm, niin se on mielenkiintoinen semmoinen tai chi-ajatus siinä, että siinä on semmoinen, sä paat sen käyntiin, niin sitten siihen tulee näyttöön semmoinen, että sä alat sitten pistät sormen siihen, ja sitten siinä rupeaa liikkuun semmoinen möllykkä siinä, ja sitten sä seuraat sormella sitä möllykkää, ja sitten se pikkuhiljaa se möllykkä, tai se, sä saat ruveta, niin kuin, sitä häviää semmoinen opasrengas, että nyt sä voit niin kuin itse sitten mennä mihin tahansa siinä näytöllä, ja sitten siinä kuuluu semmoinen blim, semmoinen ihme munkkimusiikki siellä taustalla, ja se on oikeastaan aika hyvä. Mä oon huomannut, että
Mä tänä aamulla viimeksi, kun mä tuossa jouduin herää vähän liian aikaisin, ja sitten mä yritin mennä uudestaan nukkua, ja en saanut unta enää, niin mä yritin sillä niin kuin pistin vastamelukuulokkeet päähän ja kuuntelin sitä munkkimusiikkia ja hieroin sitä puhelimen näyttöä. Aika koomista, mutta sitä kokeilin. Ja, joskus mä tavoitan sellaisen tilan, että mä jaksan sitä leipoa niin kuin 10 minuuttia, mutta yleensä mä en jaksa. Yleensä mä sitten, se on jotenkin liikaa, mutta se on ikään kuin tämmöinen liike ja sitten tämmöinen rauhallinen musiikki niin kuin jollain tavalla yhdistyy ja sitten siitä tulee meditatiivinen kokemus ja olet jotenkin kuuntelet ajatustesi virtaa ikään kuin siinä vain läsnä ollen tilanteessa. Silloin joku tämmöinen rauhoittava vaikutus voi olla, en tiedä. Mutta se on yksi mitä mä oon niin kuin kokeillut tuossa ja niin kun, kyllä tämän ihmisen täytyy pitää niin kun itsestään huolta, mutta mä sanoisin, että tärkeintä on kuitenkin se syöminen. Niin kun, että ei syö kaikkea shaisee, mitä tulee vastaan, hamburgereita, eikä pizzoja, eikä karkkeja, paraskin sanoja täällä. Mutta niin pitäisi tehdä. Älä tee niin kuin minä teen, vaan tee niin kuin minä sanon. Ja sitten käyt aerobista liikuntaa harrastamassa mielellään 300 minuuttia reipasta liikuntaa viikossa. Intensity minuutes laskee Garminkin niitä, ja se on joku American Heart Associationin suositus. Suomesta löytyy vastaavat suositukset, että 3x45 minuuttia, kun se nyt olisi sitten semmoinen sopiva vähintään niin kuin aerobista liikuntaa, niin että hengästyy ja vähän tulee hiki. Tai sitten jos on sykemittari, niin sillä omalla aerobisella alueella. Ja mitä enemmän, niin sitä parempi. Mutta eihän sitä nyt kellään ole sitä aikaa niin kuin ihan hirveästi. Mutta toi työmatkaliikunta, joku jonkunlainen hyötyliikunta. Siis senhän ei tarvitse olla suoritus, joka kestää niin kuin 45 minuuttia, vaan se voi koostua niin kuin palasista, että 5 minuuttia kerrallaan, jos sellaisesta tykkää. Niin kaikki on kotiin päin. Niin sieltä se sitten se veriarvot lähtee paranemaan ja muutkin arvot. Että kyllä se ihminen on luotu niin kuin siihen, että tästäkin voisi puhua joskus vaikka pitempäänkin, vaikka en olekaan lääkäri, mutta tulehdushan sen kaiken taustalla siellä jotenkin on. Että kun tulee metabolinen oireyhtymä ja solujen niin kuin aineenvaihdunta menee huonoon jamaan, niin sinne syntyy semmoinen pieni matala-asteinen tulehdus sinne kehoon, joka sitten aiheuttaa kaikkea kolesterolia ja diabeettista ja sun muuta. Ja sitten kun ne kaikki yhdessä niin kuin myllää siellä kehossa, niin se on aika huono juttu, joten kannattaisi niin kuin kyllä siihen niin kuin panostaa, mutta se on jännä juttu, että vaikka kaiken sen tietää, niin silti se on aika vaikeaa niin kuin luopua siitä sokerista ja ylenpalttisesta sokerista ja rasvasta ja kaikesta sellaisesta. Mutta nythän tämä menee terveysnatsismiksi täällä ihan täysin, vaikka tämä on teknologia- ja elämäntapaohjelma Hessun kahvila ja jakso numero on 210. Nyt on jo 42 minuuttia menty ja aikamme alkaa olemaan tässä. Tämä oli siis jakso 210, joo. Nyt on tullut näitä jaksoja ihan hulluna, saa nähdä, koska tulee seuraava, mutta kyllä se varmaan tuossa tulee, kun näitä nyt alkoi taas innolla tekemään ja podcastien jakelualustakin taas toimii, niin mikäs tässä tehdessä? Nämähän sujuu tällä iPadilla näppärästi. Mutta hei, pistä palautetta, palaute, ei kun hessunkahvila@gmail.com, hessunkahvila@gmail.com. Sinne osoitteeseen äänipalautetta faileina, mp3-sena, flakkina, jonakin semmoisena yleisesti tunnistettuna formaattina, tai sitten ihan tekstinä, pistä naputellen. Voi myös kommentoida osoitteessa hessunkahvila.com, siellä se paikka on. Kiitoksia sulle, kun olit jälleen paikalla, ja niin ei muuta kuin palataanpas asialle rennoissa merkeissä. Yo.